Hirvee. Juomatestissä täällä on Muteman ja Peter Raperuits. Elikkä pitäisi olla kitkerää reippiä. Juditaanpa siitä pullo auki. Olipas muuten miellyttävä reipin tuoksu. Sitten vaan maistamaan. Oi. Tekipäs se höpöä. Onpas muuten oikein maukas reippi. Tulee vähän mieleen, kun aikoinaan 80-luvulla oli tämä, olikohan se Frisson reippijuoma vai aurinkoreippi, jompikumpi. Mutta niin, hyvin paljon samanlaista mukavaa kitkeryyttä ja ihan oikeaa reipin makua. Joo, tästä minä kyllä tykkään. Minä annan tälle arvosanaksi 4,5/5, koska olen reippijuomien ystävä. Noin, mukavat päivät. Se on morjes.